Mistä fanituotekauppa Finaali on saanut alkunsa? No oikeastaan pari vuotta sitten niin oltiin samassa työpaikassa Tanelin kanssa ja siellä tuli sitten puhetta fanituotteista ja niiden saatavuudesta Tampereen keskustasta ja yleensäkin kansainvälisestä fanituotebisneksestä ja näin. Ja alettiin sitten kelailemaan, että tällaista liikettä ei ole olemassa, että mitä jos itse perustaisi sellaisen, että siitä se oikeastaan lähti. Ja teidän urheilutausta on? Kiekkomiehiä vai futismiehiä vai? No mä oon itse asiassa pesäpallon ihminen, että mä oon harrastanut nuorena paljon pesäpalloa. Pelannut Porvoossa Näsin joukkueessa pesäpalloa. Jääkiekkoa lähinnä just enemmänkin fanittanut hirveästi seurannut, mutta en oo pelannut missään joukkueessa. Joo, itse oon lätkää ja futista pelannut sitten nuorempana. Mitä kaikkea Finaalista löytää? Mitä kaikkia lajeja, mitä kaikkia tuotteita, seuroja? No meiltä löytyy eurojalkapalloa, jääkiekkoa, lentopalloa, koripalloa, salibändyä löytyy ja siinä löytyy sitten tamperelaisista joukkoista. Meillä on sitten Ilves, Tappara, KV, Pyrintö, Rantaperkiön Isku, Tamu. Maajoukkuetavaraa, NHL, NBA, tällaista. Classic ja TPV. Eli paikallisia on paljon teillä. Kyllä. Mikä oli se ensimmäinen boosti, kun tämä kauppa saatiin pystyyn, niin mitä oli ne tuotteet, mitä oli pakko saada myyntiin, että tämä kauppa saadaan liikkeelle? No piti varmistaa tamperelaisille seuroille tämmöinen systeemi on ihan ok, että tällainen voidaan perustaa ja saada heidän tuotteita myyntiin, että se oli se ensimmäinen ehto. Lähtikö seurat helposti mukaan tähän? Lähti, ne oli tosi innoissaan tästä meidän ideasta. Että se on myöskin näkyvyyttä heille, kun ollaan täällä keskustassa esillä. Onko Finaali kauan ollut? Ja me aukastiin meidän liike lokakuussa. Kelkä tuoreesta jutusta on kyse? Kyllä. Miten te näette fanittamisen Tampereella ja muuten Suomessa? Miltä fanittaminen näyttää fanituotteiden osalta? No kyllä me koetaan, että se on mennyt eteenpäin silleen, että kannattajat haluaa enemmän tunnustaa väriä ja enemmän oikeastaan näkyykin katukuvassa, että on sitten kaikenlaista kaulaliinaa, fanipaitaa ja lippistä. Että kyllä se omasta mielestä ainakin niin kuin eteenpäin on mennyt. Sehän on semmoista heimoyhteisöä nykyään, että kuulutaan tiettyyn perheeseen ja kannetaan ylpeänä niitä värejä. Kyllä se on noussut ja tulee nousee vielä enemmän. Mitäs Tampereella, mitkä seuroista, onko jompikumpi lätkäjengeistä vahvempi fanituotteissa kuin toinen? Näkyykö jotain enemmän teillä? Onko jotain selkeää merkkiä? No vähän se menee menestyksen mukaan aina, mutta kyllä noista voisi sanoa esimerkiksi Tapparasta ja Ilveksestä, että aika 50-50 menee myyntiin. Tietenkin pienempiä seuroja sitten noita mitä on, niin vähän vähemmän sitten. Jääkiekkohan on se suuri asia täällä Tampereella kumminkin edelleen. Mitäs muut kaupungit, onko teillä käsitystä, miten siellä, onko siellä teidän tyylisiä liikkeitä? Olisiko siellä tilausta tämmöiselle konseptille, mikä teillä on? Kyllä varmasti. Me ollaan ainoa tämmöinen liike koko Suomessa, että toisenlaista ei löydy. Ja semmoinen unelma elää edelleen, että voitaisiin perustaa samanlainen Helsinkiin ja Turkuun. Että varmasti jos kysytään. Teillä on muutakin täällä kuin pelkät fanituotteet, eli teillä oli kahvio tässä, pystyy matsia katsoa ja mitä kaikkea teillä on? No joo, oikeastaan me suljetaan 6 aikoihin, että niin tällaista kisastudiomeininkiä ei oikeastaan ole, mutta telkkarissa pyörii kuitenkin urheilu tuossa koko ajan ja meillä kuppi kahvia ja juttelee mukavia urheilusta. Että
Et se on tämä meidän paikan konsepti oikeastaan, että tänne voi tulla kannattajat tapaamaan toisiaan ja vähän semmoinen kohtaamispaikka. Ja urheilulehtiä pystyy lukemaan, urheilukirjoja ja niin poispäin. Eli paljon kaikkea urheiluun liittyvää. Kyllä. Mites teillä on paljon NHL-tuotteita, onko teillä jotain tiettyjä jengejä vai onko teillä paljon eri jengien kamaa täällä? Koitetaan saada mahdollisimman paljon niin kuin kaikenlaista, mutta tietenkin toi valikoima vähän määräytyy aina tavaran toimittajan mukaan, että mitä meille on saatavilla, niin sen mukaan mennään. Onko kuinka helppo saada NHL-tuotteita, niitä brändejä tänne myyntiin Suomeen? No, se on välillä vähän tuskallista saada niitä, että siis löytyy paljon netistä esimerkiksi, mistä pystyy ostamaan, mutta kun ne on aika usein sitten kopioita. Ja täällä on ehdottomasti on se linjaus, että kaikki on alkuperäistä. Miten jos mennään vielä takaisin tuohon paikallisten suomalaisten jääkiekkojengien kamoihin esimerkiksi, niin onko teille tullut palautetta teidän asiakkailta, että onko jotain, mitä he haluaisivat, mitä pitäisi olla enemmän tai mikä pitäisi olla eri lailla? Olisiko se laatu kumminkin semmoinen, että kyllä kun sä ostat jonkun tavaran, niin kyllä se pitää sitten kanssa kestää, että sitä touhua. Onko teillä muuten muita liigajengejä täällä kuin Tappara ja Ilves esillä? Ei ole. Pysyy siinä. Joo, se pysyy täällä, että meillä on niinku teemana tämä tamperelaisuus, mutta katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Voi olla, että jossain päässä löytyy muitakin joukkueita. Jos joku pienempi seura Pirkanmaalta on tekemässä nousua lajissa kuin lajissa, niin onko heidän mahku saada tänne tavaroita myyntiin, jos heillä tulee fanituotteita tai muuta sellaista? No kannattaa ainakin ottaa yhteyttä, että kyllä meillä niin kun, ei ole mitenkään tiukasti rajattu nyt silleen, mutta tietenkin aina tapauskohtaisesti mietitään, että onko se meille sitten järkevää ostaa tuotteita sisään ja vähän niin kuin miettiä sitä kysyntää, että mikä se tulee olemaan. Ja tietenkin meillä on vähän rajalliset tilatkin, että ihan kaikkea ei sitten pystytä ottamaan senkään puolesta. Te olette tässä keskustassa asematunnelissa ihan Tampereen sydämessä, niin onko tästä paikasta, voiko parempaa olla fanituotemyynnille kuin tämä keskustan läheisyys? Oliko se mitä te lähditte hakemaan, että keskustassa pitää olla? Joo, kyllä se oli meidän se ehdoton edellytys, kun me lähdettiin perustaa, tai keskustaan perustetaan tämä, että nämä yleensä se on suuremmat marketit, ne on aina sivussa ja miten omat liikkeet on jossain sivussa, että tämä on paras paikka keskustaa. Mikä on teidän tämän hetken top 3 tuotteet, mitä teiltä eniten menee tällä hetkellä? No, mä veikkaisin kyllä, että noiden isojen seurojen tutit on ainakin kuuluu siihen, että kyllä se alkaa olla se käännytys heti jo vauvan iässä, joko Tapparaan tai Ilvekseen tai johon muuhun. Että tutit mä sanoisin, mitä sä sanot? No joo, tietenkin mitä halvempi tuote, niin sitä enemmän sitä menee, mutta siis silleen maajoukkueen pelipaita on yksi kanssa, mikä liikkuu ihan hyvin, että turistit myöskin ostaa paljon sitä. Ja meillä on tuossa tulossakin se uusi pelipaitamalli, mikä on tuossa jo ollut peleissä käytössä, niin ihan pari viikon sisällä tulee ja toivotaan, että se myy myöskin hyvin. Okei, eli MM-kisoihin saa sitten fanituotetta teiltä täältä. Kyllä. Joo.